Onko piparkakkutalossa savupiippua tänä vuonna? Katsoko, mä tykkään susta. Mites talo? Reha Irtsemsson ikärät haluuttaa. Morjentes, brother. Huipulla tuulee, mutta sinne mennään. Älkää hyvä veli syö liikaa. Niin mäkin susta. Nego. Jaskalta terveisiä. No me. Että sä voit olla. Pojat, hei, nyt täytyy mennä. Hyvää joulua. Eihän mua täälläkään kaivata. Alat painua. 3 senttiä ja puoli kiloa. Pasi pyörtyi. Sä oot saanut uuden serkun. Nyt se paketti vittu tänne ja helvetin nopeasti. No, tää. Nyt loppu tuli iskurainen. Mitä sä teet? Ai vittu, perkele, ai vittu, et sattu saatana. Anything. It is as if God created the devil, Vittu se gave haisee. him jaws. Oi vittu.